Moro, mä oon Atte Sihvonen, Tepsin keskikenttäpelaaja. Asuttiin siinä Kärsämäen kentän vieressä, niin sinne johti, itse asiassa siinä oli pieni metsä välissä, niin johti semmoinen pieni polku sieltä metsästä, mistä piti seikkailla aina muksuna Kärsämäen hiekkakentällä. Siellä alkoi. No, Tepsi siirryi tuolta Nappulan liigassa sitten 11-12-vuotiaana. Siellä pelasin juniorivuodet. Sitten pelasin Mapsis yhden vuoden, Salpas, Eiffis. Sitten menin pohjoiseen Rovaniemellä pariksi kautta. Ja sitten 1-8 välissä Tepsis. Sitten menin Valkeakosken hakaa 2 kautta siellä. Ja nyt takaisin täällä. Lapsuuden idoli vai? En mä oikein osaa sanoa. Mä muistan, mä joskus ihan muksuna niin itkenyt, kun Cristiano Ronaldo. Olikohan ne EM-kisat sit 2000? Mitäköhän mahtoi olla? Mut Portugali tippu jostain, kun olisiko Ronaldo missannut jonkun pilkun. Niin. En mä sano, että se on mun idoli, mut se on yksi semmonen, mitä mä nuoresta muistan, että se teki pahaa silloin. Oli joo. Mä pelasin koripalloa Kaarinan urabasketista useamman vuoden. Taisi lopettaa siihen 14-15 ikäisenä varmaan. En oo. Nuorempana pelasin itse asiassa topparia, että mun on topparitausta. Ja sit vasta itse asiassa, kun menin Eiffiin, niin siellä oli yksi espanjalainen valmentaja, ketä sitten siirsi mut keskikentällä. Ja oikeastaan siitä lähtien sit mä oon keskikentää pelannutkin. Et kyllä mä aina nuorempaa aina sanoin mulle, että tuntui, että oli liian niinku taitava toppariksi. Niin onneksi joku muukin huomasi sen sit ja uskalsi siirtää mut vähän ylemmäs kentällä. En osaa kyllä sanoa. Työelämässä jossain menisin. Varmaan olisin kouluun enemmän käynyt, jos en olisi pelannut. Et en osaa sanoa. Ei onneksi tarvinnut vielä miettiä, että vaikka tuossa on työelämässä kerännyt olemaan, niin silti futissa on ollut se ykkösjuttu, niin ei ole niin pitkällä vielä menty. Nyt on koulut aloitettu uudestaan ja opiskelut käynnissä, niin ehkä sieltä sitten tulevaisuudessa sen kautta löytää jonkun työpaikasta. Mä aloitin tuolla Haaga-Helias liiketalot opiskelemaan. Paha. Tää oli joku kompaa kysymys. Mulla on autona Volkswagen Passat. Vaikka mä oon niin vähän ketään turkulainen ainakaan nähnyt sitä vielä, koska se on uusi auto mulle. Kavereitten kanssa syöden hyvää ruokaa. Ne on ehkä semmonen aika rauhallinen ja luotettava kaveri. Hyvä kaksinkamppailuus ja hyvä pallollinen osaaminen, hyvä avaamaan peli. No tosi paljon pisimmät kaverisuhteet on jalkapallossa tullut ja on parhaimmat kaverit on tullut sieltä ja nyt kans työpaikan myöskin nyt ja paljon tunteita ja elämyksiä.
Kyllä, kyllä varmaan noi europelit, kun niitä on kerännyt muutamia pelaamaan, niin ne on kyllä. Kyllä mä viime kaudestakin muistan, että sitten kesällä kun mentiin tonne Pohjois-Irlantiin, niin se oli kyllä semmonen hieno hetki. Ja kyllä mä sanoin, että ne on semmosia, mitkä on jäänyt ainakin vahvin mieleen. No sieltä se on niinku just kaikki mun kaverit ja kaikki, niin mä oon tavannut Tepsin kautta ja kasvanut ja opetellut ja harjoitellut jalkapalloa pienenä Tepsissä. Kyllä se merkitsee mulle tosi paljon ja se merkitsee myös mun kavereille paljon. Niin se on iso asia mulle. No mä oon nyt viime aikoina mennyt tonne hip-hop-maailman puolella. Mä kuuntelen aina vaiheittain vähän musiikkia, mutta sit varmaan A Tribe Called Quest, Check the Rhyme. No, hyvästä pelaamisesta ja isosta sydämestä. Krystal palas. Mä en tiedä kui. Joo. Riika. Pasta. Inception. Rantaloma. Siistiä palata kotikaupunkiin ja kotiseuraa. Tulkaa kaikki täyttämään katsomot, koska mä luotan, että tää on meidän kausi.